Esittelen sinulle uuden ystäväni, tekoälymentorini Aimon. Hello, olen Aimo, älykäs mentorisi. Vaikka itse sanonkin, olen maailman laaja-alaisin osaaja. Ihmiset on oppinut googlaamaan, mutta nyt opetan sulle vielä tärkeämmän taidon, tekoälyn eli minun hyödyntämisen. Katsos, työnteko on toisten ongelmien ratkaisemista. Kaikilla meillä on koko ajan pohteita ja kysymyksiä. Minulla on vastauksia ja neuvoja, on asia sitten liiketoimintahaaste, strategia tai luovuuden herättely. Käytä minua siksi päivittäin, jopa tunneittain. Hyvä vastaus syntyy hyvällä kysymyksellä. AI-aikana taito tehdä kiperiä kysymyksiä ratkaisee. Kysy ja jatka muutamalla täsmennyksellä, niin saat laadukkaan ratkaisuehdotuksen hetkessä. Kokeile, täältä löydät minut maksuttomasti.